Täällä puolella on hirveesti pressure plate ja mua vähän pelottaa asua. Tällä puolella ei ole mitään. Mitä nää tekee? Tekeeks nää siellä puolella mitään? Ootapas. Mä kävelen niitten päälle. Tää on taas ihan just tämmönen umpinainen paikka. Näitä on ihan älytön määrä, että mun pitää varmaan löytää vaan se tietty, mikä tekee siellä jotain. Niin. Kävelen. Täällä on niinku glowstone ja pressure plateien ympärillä. Joo. Ja sitten täällä on kaksi noita tuommoisia pressure plateja, mihin mä niinku tarvin sut ilmeisesti avuksi. Näköjään, joo. Eli se ei oo mikään noista, mutta tää varmaan mennä tänne. Oota, mä katson, jos mä en näe sinne puolelle mitään, mutta... Hei, pääsitkö sä kiipeämään tonne ylös? Ootapas, en pääse kiipeämään ylös. Kun niinku täältä mä näen, että tässä on lasikatto mun ylhäällä ja... En pääse, kun se on ihan musta, se on ihan täysin pimeänä se kohta. Mitä hittoa? No mä oon seissu näiden kaikkien päällä. Kaikki, niinkö, no on varmaan painoa, en tiedä, pitäskö? Ei voi niinku... kyllä kusettaa systeemiä, voi tällä kertaa ensin tää systeemiä kusettaa, mutta... Mitähän hittoa tää nyt on? Hei, nyt kuuluu jotain jossain. Mitä sä teit äsken? Mä koputtelin tuota, mutta tuossa olisi pystynyt aukaisemaan. Ei pysty. Mitähän ihmettä? Joku, tässä mun huoneessa on lasikatto ja siellä ylhäällä on niinku nappeja ja vipuja hirveen määrä. Täällä on pimeä, tää on ihan pimeä. Jos oot siinä ihan niinku lähellä sitä paikkaa, mutta... Joo, niin olen. Yritän katsoa, ettei täällä ympärillä mitään lasikattoa, mitään niinku siihen viittaavaa ole. Kun niinku nää sytyttää noita glowstone-lamppuja kyllä, kun mä kävelen tässä, mutta ei tässä tapahdu mitään. Mut siis siinä sanottiin, että sä et pysty niinku pakenemaan täältä, mutta et se on niinku... Mä katsoin, jos mä pystyn rikkomaan tämän oven tästä, niin se... Pystytkö niin sulla on ovi kuitenkin siellä. Mulla niin on ovi tässä edessä, niin kyllä, että jos mä rikon sen, niin mä pääsen ehkä katsomaan, mitä se sanoo se itse tehtävä siinä. Jos mä rikon tuon oven tästä, niin joo, kestää no, ilman, mutta kestää hetken, mutta... Ei mitään kiire. Hei! Mä ehkä mokasin. Mulla on täällä vipu. Hetkinen, nyt mä näin jotain täällä. Joo. Mä näin valon tunnelin päässä. Moi. Mä en vaan huomannut tuota vipua tuossa suoraan nenäessä. Jaa. Täällä on jokaisessa nyt on niinku kahdeksat, numerot 8 niinku vierekkäin. Okei. Niin nää on 8 ja myöskin tässä. No niin. Tosiaan joo. Ja siellä pyöriskelet ympärissä. Mä tässä pyöriskeen, mulla ei oikein mitään muuta täällä. Mulla on täällä nää 2 juttua, mihin mä tarviin ilmeisesti sut, mutta... Joo, toisen sä minut tarvit joo, mutta... Hetkonen, mikä täällä on? Se on siellä niitä... Hetkiä, täällä on nappeja. Niin justi. Ja tuolla on joku vipu. Tuolla alussa on vipu. Onko sä sitä vetänyt? Hetkonen. Sitä voisi ehkä vetää sitä. No niin, valo tuli näkyy. Näkee vähän paremmin. Valot aika. Okei, täällä on siis 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Ei kai mun... Hetkinen. Mä pelottaa, että pitääkö mun jotenkin muodostaa tästä numeroita, mutta... Mä painan ykköstä. Ei tapahdu mitään. Paineis niitä nappeja, niin katsotaan. Eikö hetkinen, paina 9 tossa justiis. No tämmöstä mä en oo nähnyt ennen. Mitä toi ykkönen tekeekö? Ei mitään. Tuo puoli muuta muuttui pimeäksi myös kohta. Niitä pressure plateja painamalla ehkä saattaisikin jotain. Hetkonen, niin... pitäisikö sinun painaa niistä numeroita saada se? Mä kans mietin, mutta miten ihmeessä, ne on kato vaan tulleen noin vähän aikaa siinä. Näissä sehän syttyy kaikki, että se ei voi silleen, että... Koska nyt tässä on 4 kuitenkin näitä, niin varmaan 4 numeroa pitää jotenkin muodostaa. Mitä nuo reunimaistit on tossa? Mitkä reunimaistit? No nämä 2 reunimaistit. Tässä on niinku reunoilla, niin siinä ne.
Sinä syyttää 3. Missä kohdassa? Siinä kun missä sä nyt seisot, siinä oli tuo reuna. Siinä tuossa keskellä oleva reunimainen. Tämä. Ne, esimerkiksi se. Sytyttää 3. Joo. Ne sytyttää aina niinku nää... Mihin se koskee tuo... Niin. Tietty juttu. Se antaa virtaa niille. Mitähän tuosta tapahtuu? Mitähän tuosta numerosta 1 tapahtuu? Eihän täällä nyt sitten tapahdu näistä mitään. Ei. Entä... Mitä jos painat 4x8, koska tässä on 4 kasia? Otas 4x8, niin 4. Tai niinku painat 4 sitä 8. Ei. Mä kokeilen vetää tätä yhtä vipua uudestaan tässä. Ei se varmaan vaan päästää sut sinne. Joo, se vaan päästää minut tuosta. Ykkönen. Pitäisikö sun muodostaa nyt numeroita? Mutta miten ihmeessä mä ne muodostan, koska jos mä kävelen tästä, niin... Nopeasti. Mutta se syyttää silti nuo niinku samat. No niin, totta. Ei siinä oikein voi. 7, 8, 7, 6, 5, 4. Niinku... Hei, nyt tapahtui jotain! Mitä sä painoit? Ykköstä ja niinku kaikkia numeroita randomilla. Ja sun tässä tuli joku, tässä joo. Tuli muuten... Portaako tähän? Aika hyvää tuuria. Hetkone, vissiin. Se oli vaan... Se oli vaan niin vitun randomia nappien painamista. Niin. Ehkä siinä oli joku logiikka, mutta ei harmainta aavistusta mikä. Niin. Viitsäst katteer. Sille. Nyt tulee varmaan taas jotenkin niin provosoivaa. Well, okay, I will release you, but now, no, but not now yet. First you have to do the next test. Good luck, there are 30 levels. 30. No ei oo paljon enää. No, enää kuin 5. Tästä se feikkaa, niitä onkin sitten 64. Ei! Oi. Ei taas! What the fuck? Mitä sillä tapahtuu? Eli me tönästään toisemme sillä ylös. Meidän pitää mennä just samaan aikaan se. Niin. N, Y, T, nyt. Ei, mä hyppäsin heti alkuus. Mä hämppäsin kyllä, niin. Noni. 3, 2, 1, nyt. Ei, fail. Oh. Se pitää painaa muistaa, että me lähdetään silleen juokseen, että vum. Oikein. Joo. Mutta ei saa kumpikaan. 3, sä menit jo. Minä olin niinku jo silleen, että... 3, 2, 1, nyt. Ei vielä. Ää. Mä jäin niinku pysähdyin tässä, että olisiko tässä jotain ollut tässä, mutta... Ei sua on nälkä. Ei oo nälkä. Hyvä. 3, 2, 1, nyt. Ei, on epäonnistuin. Hyppit niinkö minäkin, että me vaan painoin tuossa hyppynappia, vaan saa niinkö pohjassa. Niin se... No, mä yritin. 3, 2, 1, nyt. Ei, jos mä painan hyppynappia, siinä pitää pysähtyä tossa ja juosta. Joo. 3, 2, 1, nyt. Ei, mä epäonnistuin tässä. No, minä melkein onnistuin. Jos se pitää juosta noin. Niinku kaksoisveitä ja sitten painoin aina vaan tarvittaessa välilyöntiä, niin se hyppi. Joo. 3, 2, 1. Missä on cake room? Mä katson tänne äkkiä. Nimittäin haluaisin kakkua kyllä. What? Se kusetti meitä. Ei, onkohan se tuolla niinku... Vai onko se tää vedessä jotenkin piilossa? Varmaankin. Eikö näy? Hei joo, tuolla on kato oikeelle tommonen kolo ihan lopussa. Joo, mutta mä en tarvi sitä nyt, joten eteenpäin joo, vaan. Tuun täältä. 3, 2, 1, nyt. Ei. Mulla on liian nälkä, mä en pysty enää juoksemaan. No mä käydään sitten hakemaan. Ei, mutta ei sinne pääse, se pitää hypätä sieltä silleen, sun pitää tappaa mut. Ah, taas. Yet again, I have to kill you. Tapa.
Au. Tää on vaikeeta tässä veessä, kun on knockbackia. Ota, mä menen tähän nurkkaan, niin tapat mun sitä. Noin. Kohta knockback on kuollut. Se tulee kyllä ilmoitus, kun mä tapaan sen. Noin. No niin. Pitäisköhän sinun, minun, mä en ottaa se, että mä... Noin, 3, 2, 1. Mä menin jo. Hei, hitto, se ei onnistunut. Workout very well. Uusi yritys. 3, 2, 1. Nyt. Ei! Ei! Tapaa minut nyt, koska okay. Oli ongelma oli nyt siinä, että mulla, ei ole, että mulla on nälkä. Imde hungrivan. Hyvästi. Noin. Alla. Sitten näin. Tästä kyllä, joo. Joo. Uusi yritys. Nyt on täynnä ruoat. 3, 2, 1. Nyt. Ei. Kumpikin epäonnistui. Joo näin. 3, 2, 1. Nyt. Ei, miksi mä en nyt onnistu hyppäämään? Oota, meidän pitää tsekata, miten se... Joo, pitää treenata. 2 kerran painat vaan sitä. Joo. 3. Ai, sä olit jo siellä. Mä käväsin tuossa, kun testasin vain itseäni. Jep, jep. 3, 2, 1. Nyt. Ei, mä en nyt onnistu siinä. Au. Miksi mä en onnistu? Mä testaan. No kyllä mä nyt sitten olisin. Ei. Se pitää olla yhtä nopea. 3, 2, 1. Nyt. Ei. Ei! Miksi mä epäonnistun ton yhden hypyn? Oho. Mä treenaan pieni hetki. Pii. Kahden kerran kaksoisvetä, niin se toimii. Joo, mä yritän hakata sitä. 3, 2, 1. Nyt. Ei! Epäonnistun perhana. Kyllä mä silti osaan sen, ei siinä. Itse olette... Itse olette hartaista parempi. 3, 2, 1. Nyt. Ei! Mä en edes hypännyt siinä. Voi jumaleissa. No niinpä. Pitää venytellä sormia. On no ei minun ei tarvitse. 3, 2, 1. Nyt. Ei! Ei. Pitää hittoa, siis sun pitää niinku, sun pitää olla, kun sä hyppäät, niin sun pitää vaan muistaa aina niinku painaa vaan sitä. Joo, se pitää niinku pystyä ajoittamaan tuosta niinku seuraavan hyvin, että. Joo. 3, 2, 1. Nyt. Ei, mä törmäsin tuohon tortsiin. Tortsi? Mä väitän, että törmäsin siihen. 3, 2, 1. Nyt. Ei! Tää ei hypänny! Mikä mua vaivaa? No siis... No... Nyt. Välilyöntiä muistat painaa nyt. Hakkaan sitä. Mä treenaan. 3, 2, 1. Nyt. Ei! Mä hyppään ei. Niinku liikaa! Enää mulla pysähty. Vittu. Otsi saatana. No nyt mä pääsin tohon, mutta... Tää on hermoja raastavaa. Se on. Kun niinku pitää onnistua pysäyttämään se hyppely sitten kans tossa ja... 3, 2, 1. Nyt. Hetkon. Au! What? Mä pääsin jo tosi pitkälle, mutta ei. Siis mä mietin, että olisiko siinä, että kun mä pysäyttää niissä nappien päälle, niin se ei ehkä käynnistä niitä. Joo. Mä kokeilin semmoista, että mä niinku pysähyin ihan oikeasti siinä ja niinku aloitin uudestaan. Niin se toimii ihan hyvin, mutta sitä mä en vaan ehtinyt. Niinku mä en... ollut sillä toisella puolella, joo. Niin se voi olla. 3, 2, 1. Nyt. Ei. Au. Mut pitäisikö olla aina niillä nappien päällä aina valmiina siellä? Niin, eikö se tuu silloin? Jos me pysähdytään kumpikin siihen, niin... Niin, se ei pysähdy silloin. Niin se pysähdy silloin. Kokeillaan se. 3, 2, 1. Nyt. Okei. Okay. Joo, me ollaan turvassa no niin. Tässä. No niin, mehän ollaan 3, 2, 1. Nyt. Yes. 3, 2, 1. Nyt. Ei, mä epäonnistuin. Au.
Joo, toi on parempi no keino. Niin, heti. Mähän taisin, mä huomasin itekin sen, että mähän perhana... Voi vitsi. ...pärjättiin tuohon. Huhhuh. No se ihmettelee varmaankin se, kun siinä tulee, että jaa, te päästikin. 3, 2, 1. Nyt. Ei, mä epäonnistuin taas heti. Tää on vaikee tää ensimmäinen. Kaksi tuntia kuvat, herranen aika. Huhhuh. 3. Eh, 2, 1. Nyt. Yes. 3. 2, 1. Nyt. Yes. 3. 2, 1. Nyt. Yes. 3. 2, 1. Nyt. Yes. Vihdoin. Cake room. Cake room on täällä. Nam nam nam. Ihanaa kakkua. Om nom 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 nom. Huhhuh. Näin. Se oli rankka huone. Huono. Kyllä.